Morjesta vaan kaikille. Tää on Lammias Adventures. Oikein paljon tervetuloa mukaan. Mä oon tällä hetkellä Hauholla. Täällä Luopioistentien varressa. Keskellä metsää. Ja tän reissun pääkohde on tossa suoraan edessä parinkymmenen metrin päässä. Siellä on nimittäin vuodelta 1918 Valkeakosken naiskomppanian joukkohauta. Mennään katsomaan vähän lähemmäs, miltä se hautapaikka oikein näyttää. Tänne oli melko hyvät opasteet tuosta tieltä. Ei päässyt eksymään matkalle. Ja siellä on joku tuonut roskiksenkin tonne vasemmalle puujuurelle. Ja siellä on haravat ja lapiotkin valmiina huoltotöitä varten. Mutta sitten tässä. Eli tosiaan tässä lepää naissotilaita, jotka oli tuolta Sääksmäeltä kotosin. Ja sitten tämä joukko otettiin Tuuloksen taistelun jälkeen vangiksi. Saksalaiset heidät vangitsivat ja luovuttivat sitten suomalaisille. Ja sen sijaan, että näitä vankeja olisi sitten kuljetettu mihinkään isompaan pitäjään, esimerkiksi Valkeakoskelle, niin kuin yleensä toimittiin, niin heidät tuotiinkin tuohon yhteen lähitaloon ja vangittiin sinne, pidettiin siellä muutama päivä ja sen jälkeen heidät tuotiin tähän suonlaitaan ja annettiin lapiot käteen ja sanottiin, että kaivakaa tähän hautaa auki. Ja sen jälkeen sitten, kun hauta oli valmis, niin heidät sitten ammuttiin tähän heidän itse kaivamaansa hautaan. Mitäs tuossa kyltissä oikein lukee? Kunnioittaakseen niiden 36 valkeakoskelaisen 15-23-vuotiaan työläisneitosen muistoa, jotka kansalaissodan uhreina tällä paikalla surmattiin 1.5.1918 ja tähän haudattiin, pystyttivät tämän muistomerkin Valkeakosken työväenjärjestöt 1.5.1968. Eli 50 vuotta tapahtuman jälkeen. Ja tiettävästi yksi ainoastaan tämän joukkoyksikön taistelijoista selvisi hengissä. Hän selvisi sillä, että hän sairastui kuumeeseen ennen pidätystä ja hän poistui sitten joukkoyksiköstänsä, mutta sitten muut 36 jäivät vangiksi. Todella nuoria ollut kaikki, 15-vuotiaat vielä lapsisotilaita tämän päivän mittapuulla. Ja eipä nuo 23-vuotiaatkaan vielä mitään erityisen iäkkäitä ole. Huhhuh. En tiedä miltä on mahtanut tuntua tai miten se tai ne telottajat on pystynyt ampuun 15-vuotiaankin. En voi ymmärtää. Mutta toisaalta
Jokaisella ihmisellä on ne pimeät puolensa. Ja varsinkin sota-aikana ne tuppaa tulemaan esiin. On ollut kyllä melkoinen kohtalo näille. Ja tätä hautaa vissiin joku taho hoitaakin. Kukat näyttää siltä, että ne on tämän vuoden puolella tähän tuotu. Ja sitten siinä on vielä nauhaakin jäljellä tuossa maassa. On se kyllä hurjaa ajatella, että paitsi että tietysti tässä oli nämä kaikki telotetut nuoria, niin 50 vuotta kesti ennen kuin heille saatiin muistokivi pystytettyä tälle paikalle. Tämä on se sisällissodan trauma ollut melkoinen Suomessa. Onkohan täällä takana mitään? Kattellaas. Eipä näy muuta kuin joku kanisteri ja sitten tommosia kukkalaitteen jalkoja. Mennään tätä kautta vaikka pois. Takas tohon etupuolelle. Kyllä on ajat ollut joskus toisenlaiset. Täytyy sanoa. Mutta, tämmönen paikka tuli nähtyä tänään. Eli jos sä oot täällä Hauhon suunnalla liikenteessä ja Suomen sotahistoria, sisällissota kiinnostaa sua, niin kannattaa ehdottomasti muistaa tää paikka. On todella puhutteleva ja pysäyttävä mesta. Jo ihan senkin takia, että on tosiaan noinkin nuoria sotilaita telotettu tälle paikalle. Ja vielä sillä tavalla, että heidän on pitänyt kaivaa oma hautansa. Mä teen sillä, että mä jatkan tästä matkaa tonne autolle. Etin jostakin oikein hyvän ruokapaikan ja menen sinne syömään. Ja me nähdään seuraavassa videossa, kuulkaa. Se on morjes!